Oikea on uusi vasen. Mä voisin kertoa taas pikkusen totuus, että se on tällaisesta visiosta nyt sitten tämän meidän maailman suhteen. Että lähdetään siitä liikenteeseen, että totuus, että se nyt selittää se teille sen, että mikä on näkijän ja sitten sokean ihmisen ero, niin näkijä näkee sen asian, mikä yhdistää kahta asiaa. Et näkijä osaa niinku yhdistää pisteet, ja sen takia totuus etsivä on näkijä, koska etsivät osaa yhdistää pisteitä. Mutta sitten taas sokeat ihmiset näkevät ne asiat, jotka erottavat. Tai niin kuin, että ne asiat, jotka just niitä, mikä erottaa. Ja tälle. Ja mä kerron nyt teille tätä Illuminatin tuosta korkeammasta tehtävästä periaatteessa ja tavoitteesta niin kuin ihmiskunnan suhteen, koska meillä ei ole ihmiskuntana enää hirveästi aikaa korjata meidän omia virheet ja järjestelmää. Ja tähän tarvitaan periaatteessa just se, että jos me halutaan korjata se mitä me ollaan saatu aikaiseksi, niin meistä jokaisesta pitäisi tulla näkijä. Että se ei enää riitä, että meillä on näitä visionäärejä, jotka on niinku, se ei riitä. Meidän pitäisi olla niinku koko ton ihmiskunnan pitäisi olla visionäärejä, että me voitaisiin periaatteessa ratkaista tämä asia, mitä me ollaan luotu. Okei, se että Jos sä näet se, että mikä meitä erottaa ja keskityt siihen, niin periaatteessa tämä on se, mikä on individualismin, niin kuin, individualismin luova juttu. Ja periaatteessa just niin kuin, että jos sä niin kuin keskityt siihen, mikä meitä erottaa, niin se ei vie meitä sitten niin kuin tämmöiseen niin kuin valaistuneempaan suuntaan. Jos sä keskityt siihen, mikä meitä yhdistää, niin sitten se taas vie meitä valaistuneempaan suuntaan. Ja silleen, tää on sitten totuusetsivä ja illuminaatin periaatteessa niin kuin, niin kuin tehtävä ja tavoite. Että meidän tarkoitus, että kun totuusetsivän tarkoitus ja Illuminatin tarkoitus on periaatteessa se, että totuusetsivä ei ole niinku kristitty, eikä totuusetsivä ole niinku muslimi, eikä totuusetsivä ole niinku buddhalainen, eikä totuusetsivä ole niinku hindukaan, eikä totuusetsivä ole juutalainenkaan, mutta totuusetsivä lukee Korania ja totuusetsivä lukee Bhagavad Gita ja totuus, että se lukee buddhalaisia tekstejä ja totuus, että se lukee raamattua ja tälleen. Ja Korani on tässä sanassa jo niin, ja juutalaisten tekstejä myös. Niin totuus, että se ja Illuminatin korkein tavoite on se, että kun Illuminati on toiminut aikaisemmin tämmöisissä suljetuissa ryhmissä, joissa on niin kuin, keskittynyt sitten tällaisia ihmisiä, jotka periaatteessa pystyvät elämään niin kuin sellaisen egon kanssa, joka on täysin sulanut, mutta valtaväestö ei siihen pysty, koska he ovat sokeita ja heidän pitäisi niin kuin spirituaalisesti tai henkisesti kuolla kerran ennen kuin he voisivat elää sellaista elämää, että he eivät pysty elämään niin, koska he eivät ole henkisesti sillä tasolla he eivät voi sitten ikinä ymmärtää tällaista ajattelutapaa, mikä Illuminatissa on,
koska tuota, jos he ymmärtäisivät sen ajattelutavan, mikä Illuminatissa on, niin käytännössä se merkitsisi kuolemaa heille. Että se ei niinku se tuota Illuminati ei voi kuitenkaan vaatia kaikilta ihmisiltä sitä. Ja tämän takia he ovat toimineet sitten suljettujen ovien takana tuota puhumatta asiasta sinänsä mitään, koska he tietävät sen, että asiasta on turha puhua, koska niin harva kuitenkaan pystyy sitä ymmärtämään. Asia on niin yksinkertainen, mikä tekee sitä niin hankalaa. Mutta totuus, että se pyrkii rakentamaan tällaisen pyramidin sitten, jonka kärjessä on se, mikä meidän pitää oivaltaa, ja sitten jos uskonnot ja tiede ja muut ovat sitten näitä nurkkia siinä pyramidissa. Ja tiedätte homma, että pyramidissa on neljä niin kuin sivun, ja jos sä katsot sitä yhdeltä sivulta, niin sä et niin kuin taju sitä kokonaisuutta. Sä tajuu vain sieltä ylhäältä sen kokonaisuuden. Pitää mennä sinne pyramidin sinne kärkeen, niin sitten se kokonaisuuden niin kuin ymmärtää, mikä se on. Ja tämän takia totuusetsivä niin kuin periaatteessa tehtävä on just se, että voisi sanoa, että totuusetsivä puhuu kaikki rivoja näillä videoilla sitten tälleen, niin totuusetsivä on sellainen juonittelija silleen, niin totuusetsivä on sellainen juoni, että kun totuusetsivä kohdistaa tämmöisille vähän alemman tason tyypeille sitten. En puhu sillä, että kysymys olisi tämmöisestä paremmuushierarkiasta, mutta mä meinaan, että semmoisille, että elämätyyli on vähän siellä apina levelillä, niin kohdistaa heille sitten vähän sisältöä ja sillä, ja pikkuhiljaa sitten aivopesee ihmisiä sitten niin kuin tavallaan kohti niin kuin enemmän Jumalaa ja kaikkea muuta tämmöistä korkeampaa tarkoitusta sitten. Ja tässä mielessä totuusetsivä on sitten niin kuin uskonnollinen hihuli ja käännyttäjä silleen, mutta tuota, totuusetsivä on silti kaikkien uskontojen vihollinen ja myös uskomattomien. Tässä sitten totuusetsivä on sekä syntisen että uskovaisen ihmisen vihollinen, koska tuota, totuusetsivä pyrkii tuota omalla toiminnallaan tai niin kuin Illuminatin toiminnan idea on juuri se, että kaikki nämä uskonnolliset instituutiot periaatteessa kuitenkin hajoaisivat jossain vaiheessa, koska tai ainakin muuttaisivat muotoaan hyvin radikaalisti. Että Illuminatin tarkoitus on luoda tämmöinen ylempi taso uskonnolliseen järjestelmään, joka sitten yhdistää. Että tiedätte kun on niinku servereitä. Ja servereissä on se backplane, johon plugataan ne kaikki serverit kiinni. Mä en tiedä sitten, että onko semmosia niinku hommia, missä ei ole backplaneja, mutta niinku joissakin servereissä on se backplane, johon kiinnitetään se ne miskä niitä sitten sanotaan, onko se bladeja sitten. On blade semmonen niinku semmoinen laskentayksikkö, joka ei ole kuitenkaan täysvoimainen tietokone ilman sitä backplanea. Niin totuusetsivä ja Illuminati pyrkii sitten luomaan tämmöisen järjestelmän, jossa sitten erilaiset uskonnolliset järjestelmät, just esimerkiksi buddhalaisuus ja sitten hindulaisuus ja sitten toi islam ja kristinusko ja näin, niin pyritään plugaan tämmöiseen backplaneen. Ja tää backplane on sitten Jumala. Silleen. Eli käytännössä tää luo just sitten sen meidän tulevaisuuden uskonnollisen järjestelmän. Jos me halutaan kehittyä niin kuin ihmiskuntaan niin kuin valaistuneempaan suuntaan, niin tää on se juttu.
me ei voida niin kuin enää sulkeutua niin kuin silleen, että me ei voida ottaa sitä identiteettiä, että tämän takia totuusetsivä ei ole hindu, totuusetsivä ei ole muslimi, totuusetsivä ei ole kristitty, totuusetsivä ei ole ateisti, totuusetsivä ei ole mitään näistä. Ja totuusetsivä kiinnostaa ottaa tämmöisiä identiteettejä ja pitää niistä kiinni, kun jostain lapsen sellaisesta riepusta tai unilelusta ei totuusetsivä kiinnosta. Totuus, että se pyrkii purkaan kaikenlaisen tällaisen tuota, meiningin yhteiskunnasta ja tekemään näistä asioista merkityksettömiä, koska tuota, nämä asiat luovat niin kuin just sitä, että me kuvittelemme olevamme niin kuin erilaisia sillä. No, totuus, että se ei kuitenkaan pyri niin kuin totuusetsivää ei kuitenkaan kiinnosta uskontojen hävittäminen, vaan totuusetsivä haluaa tehdä uskonnoista ja muusta tällaisia, niin kuin tiedätte, jos olette nörttejä, niin tiedätte sen, että kun on virtuaalikoneita, niin kuin tietokoneita, tai siis että kun tietokoneella kun asentaa sellaisen virtualisointisoftan, jolla voi sitten käynnistää virtuaalisia tietokoneita. Ja näiden virtuaalisten tietokoneiden sisään voi sitten käynnistää virtuaalisia tietokoneita ja sitten voi jatkaa vaikka loputtomia. Mutta se, että tämmöisen totuusetsivän idea on se, että totuusetsivä rakentaa järjestelmän, jossa kaikki muut järjestelmät, jotka on jo luotu, jotka ovat tavallaan jo olemassa, niin ovat sitten tällaisia virtuaalikoneita. Mutta totuusetsimän rakentama järjestelmä, tämä tekee sen, että järjestelmä täytyy olla kohtuullisen yksinkertainen ja kevyt. Kevyt, siinä ei voi olla hirveästi dogmaa ja määritelmää, minkälainen se pitää olla. Sen pitää olla hyvin yksinkertainen ja periaatteessa, että voidaanko käyttää edes kieltä. Kieltä kun kuvaillaan totuusetsimän järjestelmää, niin ei käytännössä. Totuusetsimän järjestelmä perustuu johonkin ihan muuhun kuin kieleen. Toisaalta sitten uskonnot perustuu lähes kokonaan kieleen. Niin sitten kun totuusetsivä järjestelmä, kun me käynnistetään se tästä näin, tuosta pistetään totuusetsivä uskonnollinen järjestelmä päälle ja noin, ja se muuttaa siinä ja pyörii semmoinen pieni juttu siinä. Ja sitten odotetaan siinä vähän aikaa ja no niin, nyt se on sitten päällä. Ja sitten siinä on sitten tota, meillä se juttu siinä, semmoinen ikkuna ja sitten siinä on muutamia niitä bokseja, mistä me voidaan sitten käynnistää. Ne kaikki jutut on päällä, että nyt totuusetsivä on sitten omassa moodissaan. Mutta sitten totuusetsivä painaa siitä muslimi tai islam moduulista ja painaa siitä, että käynnistä. Ja sitten totuusetsivä on sillä, että on vain yksi Jumala ja Muhammed on hänen profeettansa sitten ja näin. Ja sitten totuusetsivä tekee muutaman muslimityyppisen rukoushetken siinä ja sitten totuusetsivä laittaa muslimimoduulin pois. Ja sitten totuusetsivä käynnistää sitten siitä sitten hindumoduuliin ja sitten totuusetsivä puhuu hieman hindulaisuuden vitun convoluted ja sellaisesta jumalajärjestelmästä, josta on vitun hankala sanoa, että kun hindulaisuudessa on sitten hindulaisuuden haaraan sitten just niinku tai tämmönen niinku hindulaisuuden yksinkertaistettu järjestelmä, johon tai kannattaa tutustua, jos et ole tutustunut periaatteessa hindulaisuuden niinku se tärkeimmät opetukset löytyvät sitten just Bhagavad Gitasta ja Upanishadeista, koska nää käsittelee tätä Advaita Vedantaa, joka on niin kuin Advaita Vedantaa nähdäkseni hindulaisuuden niin kuin tärkein niin kuin opetus. Mutta se että sitten jos miettii hindulaisuutta muuten, niin se vaikuttaa hyvin semmoiselta niin kuin periaatteessa monijumalaiselta järjestelmältä, mutta kysymys ei ole siitä. Ja sitten kun on ymmärretty asia tarpeeksi syvälle, niin huomataankin, että okei, että kun muslimit sanoo jotain, niin ne on itse asiassa ne sanoo saman asian kuin, tai silleen, että hindulaisuus ja
Ja sitten toi islam on itse asiassa sama uskonto. Ja tällä. Ja sitten kun käynnistellään näitä moduuleja, niin sitten löydetään se yhdistävä tekijä sieltä näistä jutuista ja ymmärretään se asia niin kuin syvemmälle. Mutta me ei voida luoda tätä totusetsivää järjestelmää ihmisiä. Tämä on se Illuminatin tarkoitus sitten, että me Illuminatin tarkoitus on se, että tämmöinen järjestelmä syntyisi. Ja tähän näitä moduuleita voi olla muutakin. Voi olla niinku ateistimoduuli. Voi olla niinku nämä on vaan näitä uskontoja, mutta sitten on niinku lisää moduuleita. Löytyy palomiesmoduuli, löytyy poliisimoduuli, löytyy kaikenlaisia moduuleita, että minkälaisia rooleja ihmiset voi ottaa. Ja totuusetsivä järjestelmä, se ei ole hirveästi kuitenkaan moduuleja. Totuusetsivä pyrkii pitämään sen aika smoothina. Smoothina, mutta kun totuus, että se tietää, että suuri osa ihmisistä elää niin kuin silleen, että ihan niin kuin ne olisi se virtuaalikone, mitä ne esittää. Mutta ne ei niin kuin ymmärrä sitä, että kun me no vittu, tämä on silleen, että jos olet nörtti ja haluat tietää ja haluat ymmärtää uskontoa ja Jumalaa, niin sitten katso tämän videon, niin on just se, että jos niin kuin niin kuin semmoinen ei-valaistunut ihminen, niin hän niin kuin luulee, että hän on se virtuaalikone, mikä hän on, mutta hän ei ymmärrä sitä, että hän itse asiassa pyörii vain totusetsivän palvelimella tai Jumalan palvelimella sitten. Niin tarkoitus on ottaa yksi steppi taaksepäin ja sitten päästä adminiksi tällä niin kuin palvelimella silleen, että me ei olla enää siellä virtuaalikoneessa sisällä. Niin kuin silleen, että sama juttu kuin Matrixissa, kun ne on sitten unplugattiin siitä Matrixista, niin käytännössä siinä kävi just tämä juttu, niin kuin metafora on just se, että Neosta tuli niin kuin sen järjestelmän, sen vitun, no vittu, siis Matrixin admini tavallaan. Että ne ei ollut enää Matrixin jäsen. Silleen, ne ei enää ollut Matrixissa sisällä, koska se pystyi liikkumaan sieltä ulos ja sisään ja silleen. Ja siitä tuli tämmönen niinku valaistunut henkilö. Niin tää on se sama juttu, mitä totuusetsivä ja Illuminati sitten niinku haluu niinku... Tuo Illuminatin tarkoitus on just tää. Tää, että me pystyttäisiin niinku unplugaamaan näitä ihmisiä sieltä siirtää näkeen, että tämä järjestelmä, miten tämä järjestelmä toimii, ja näkee tämän järjestelmän ylivertaisuuden periaatteessa, koska tämä järjestelmä tekee sen, että me voidaan olla ihan mitä vaan, me voidaan olla ihan mitä vaan, ja mikään ei uhkaa sitä pääjärjestelmää, koska kuten tiedätte, jos olette ATK-nörttejä, niin virtuaalikoneet toimii näin, että kun ne toimivat siinä omassa ympäristössään, niin jos meidän buddhalaisuus toimii omassa ympäristössään, niin se, että sitten joku hyökkäisi sinua kohtaan, niin kuin silleen, että, tai silleen joku kristitty tulee vaikka sanomaan sitten, että buddhalaisuus on huono uskonto, niin sitten se ei sinusta tullut tunnu siltä, että sua kohtaan hyökätään, koska sä tiedät, että sun pääjärjestelmä ei ole buddhalaisuus. Buddhalaisuus on sun virtuaalikone. Virtuaalikone tavallaan. Ja jos tää buddhalaisuus on sun virtuaalikone, niin silloin jos sieltä tulee joku hyökkäys sinne, niin tää ei uhkaa sun elämää mitenkään. Se ei uhkaa sun niin kuin minä mitenkään, koska sun minä on sitten niin kuin ylemmällä tasolla. Se on siellä just te ymmärrätte sen, että jos kysymys on pyramidista, niin buddhalaisuus on vaan se yksi kulma siellä. Ja sitten islam on yksi kulma siellä, ja kristiusko on yksi kulma, ja sitten tälleen. Mutta tämä totuusetsivä järjestelmä, se on siellä, koska se on niin, se ei käytännössä ole mitään, se ei edusta mitään. Se vaan pitää nämä asiat yhdessä. Ilman sitä ei olisi näitä asioita, mutta se että siihen asiaan hirveästi voi lisätä asioita. Tämä tekee sen, että totuusjärjestelmän järjestelmä ei ole uskonto, vaan se on sellainen niinku. Niin, no se on virtualizer. Virtualizer ei ole käytännössä mitään muuta kuin se, joka niputtaa ne jutut ja pitää ne silleen kasassa,
kasassa ja jakaa niille resursseja. Sillä, että jos meillä on vaikka, sovitaan nyt vaikka niin, että meillä on niin kuin, meillä on vaikka hetkinen, no meillä on vaikka semmoinen neliydinprossu. Meillä on neliydinprossu ja sitten siinä on hypertrading ja sitten se on vaikka 4 gigahertsinen. 4 gigahertsinen ja meillä on 16 gigaa rammia ja sitten meillä on vaikka 5 teraa kovatilaa ja sillä. Niin me sitten annetaan niitä resursseja sille, että okei, suurin määrä resursseja, mitä esimerkiksi buddhalaisuus ja toi virtuaalikone saa kuluttaa, on sitten 2 ydintä vaikka ja sitten vaikka 4 gigaa rammia ja tälleen, niin tätä kautta me sitten voidaan niinku jakaa näitä resursseja näille eri identiteeteillemme. Identiteeteillemme ja tehdä niistä osasta niitä identiteettejä, niin kuin, että me annetaan niille enemmän resursseja, jos ne on tärkeämpiä kuin toiset, ja sitten me annetaan toisille vähän vähemmän, ja toimitaan tällaisena adminina tässä meidän elämässämme, mutta ei sitten niin kuin, oikeutikaan oteta mitään niistä rooleista, vaan niin kuin, että ne on vaan semmosia fake frontteja periaatteessa. Niin kuin totuusetsiväkin on, niin kuin huomaatte, niin totuusetsivä muuttuu joka päivä. Totuusetsivä ei käytännössä puutu mihinkään. Totuusetsivä on se admin siellä. Se kattelee, kun asiat muuttuu, mutta ei totuusetsivä silleen, niin kuin, ei totuusetsivä silleen, ei totuusetsivä, jos joku sanoisi, jos joku hyökkäisi totuusetsivän buddhalaisuutta vaikka vastaan, tai totuusetsivän intohimoista kiintymystä Korania vastaan, niin ei se silleen tuntuisi totuusetsivästä miltään, koska totuusetsivä tietää sen vähimmän, mistä voidaan, niin kuin, mikä yhdistää näitä tekijöitä sitten ja tälleen. Ja tämän takia totuusetsivä ei pyri mihinkään sellaiseen, että uskontoi sekoitettaisiin, eikä sellaiseen totuusetsivä ei niinku pyri sellaiseen. Totuusetsivä pyrkii siihen, että kaikki ne, mitä on olemassa, niin pysyvät ihan omissa jutuissaan ja tietysti kaikki kehittyy. Kaikki kehittyy. Buddhalaisuuttakaan ei ole syntynyt ilman hindulaisuutta. Kaikki kuitenkin kehittyvät, mutta se että tarkoitus ei ole väkisin vääntää ja yhdistää asioita, vaan luodaan niille omat boksit, mutta sitten otetaan tämä ylätason järjestelmä, joka ei ole boksi, ja sitten operoidaan sieltä käsin tässä elämässä. Niin sitten me voidaan olla mitä vaan, ja me sitten kun me saadaan tätä, että me luodaan tämmöinen pieni eliitti, että jos katsot tätä videota, niin toivottavasti jos ymmärrät, niin sitten jos pystyt ruveta elämään ehkä tältä tasolta, niin sitten kun me sitten ollaan tämmöinen pieni eliitti, jotka ymmärtävät asioita aika vitusti paljon paremmin kuin kaikki muut, niin sitten tavallaan kun me ymmärretään näitä asioita tältä tasolta, niin sitten tavallaan tämä on se suunta, mihin ihmiskunnan sitten pitäisi kokonaisuudessaan myös kehittyä, jotta ihmiskunnasta voisi tulla sitten rauhanomainen ja muutenkin valaistuneempi. Että ilman tätä vaihetta ihmiskunnan evoluutiossa, niin me ei tulla välttämättä edes selviytymään niin kuin rotuna. Tämän on tapahduttava, koska mutta se on just se, että länsimaissa on pyritty ratkaisemaan tämä ongelma just niin kuin ateismilla, mutta ateismi ei ole ratkaisu tähän ongelmaan. Se ei ole se ratkaisu. Ateismi on vain yksi moduulisia. Se on taas uusi tämmöinen ideologia. Mutta totuus, että se ei pyri luomaan mitään ideologiaa. Tässä ei ole kysymys ideologiasta. Tässä on kysymys niin kuin tämmöisestä psyykkisestä prosessit, jos me nostetaan itsemme näiden kaikkien olemusten yläpuolelle, koska ei me olla näitä asioita. Ja tällä. No okei. Miten tämä voisi tiivistää? Taloudellisesti, jos olet uskovainen tai ei-uskovainen, ihan sama mitä olet, niin kuvittelet olevasi se virtuaalikone, mikä pyörii siellä. Et tajua sitä, että kun on se ylätason järjestelmä, niin voi olla, että sä oot vain yksi virtuaalikone ja sun vieressä pyörii mun virtuaalikone tai jonkun toisen virtuaalikone.
jonkun toisen virtuaalikoneen. Voi olla, että sä oot vaan yksi siellä. Sä et ymmärrä sitä, että jos periaatteessa me sammutettaisiin se serveri sieltä, niin kummankin teidän järjestelmät kuusisi siinä vaiheessa. Että tavallaan tää on se juttu, että jos me ymmärretään tää, niin silloin, että tavallaan tällä hetkellä kun ihmiskunta elää, niin me ollaan niinku yksittäisiä tietokoneet. Ja sille, mutta tämä, mihin totuus, että se pyrkii viemään ihmiskunnan seuraavaksi niin kuin ja Illuminati pyrkii viemään ihmiskunnan seuraavalla vaiheella, niin on se, että meistä tulisi niin kuin yksi tietokone, joka on virtualisoitu osiin. Ja tälleen, niin tämä on se suunnitelma, jos me tämä saadaan toimia, niin tästä maailmasta tulee ihan vitu täydellinen. Mä lupaan. Mutta okei, kiitos tästä nyt sitten ja silleen. Ja oikea on uusi vasen.